Eli kyseessä on tosiaan konsepti nimeltä virtuaalistartti. Ja virtuaalistartti-konseptin se perimmäinen idea on se, että se liittyy aika vahvasti perehdyttämiseen, sitä voidaan käyttää perehdyttämisen työkaluna, ja ykkösjuttu siinä on se, että me annetaan sille uudelle työntekijälle mahdollisuus tutustua siihen työympäristöön jo ennakolta, eli siis täysin ennen sitä ensimmäistä työpäivää. Virtuaalistartti-konseptia voidaan rakentaa, tai ehkä se tyypillisin tapa rakentaa on 360 kuvauksen avulla, ja se taas tarkoittaa sitä, että me pystytään räätälöimään se mihin tahansa ympäristöön, mihin tahansa organisaatioon, eli se on täysin räätälöitävissä, me ei käytetä mitään geneerisiä ympäristöjä, vaan se räätälöidään suoraan sen asiakkaan tarpeen mukaan. Mä voisin kertoa muutaman esimerkin esimerkiksi logistiikan alalta, mikä on mulle tietysti tuttu. Me voitaisiin tehdä esimerkiksi tämmöinen virtuaalinen ympäristö tai digitaalinen kaksonen, miten me halutaan sitä ikinä nimetäkin, niin vaikka esimerkiksi kuorma-auton tai henkilöauton ohjaamosta. Tai sitten jos me mietitään vaikka varastoalaa, niin me voidaan tehdä joko vähän isompi digitaalinen kaksonen siitä varastosta kokonaisuudessaan, tai sitten joku pienempi työpiste, missä se varastotyöntekijä esimerkiksi työskentelee. Ja virtuaalistartti-konsepti on niin kuin muutkin konseptit meillä niin hyvin asiakasystävällinen, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että asiakas pystyy sitoutumaan siihen ilman omia resurssi- tai investointitarpeita, eli meillä tulee laitteet ja työ ja osaaminen ja me tehdään se simulaatio täysin valmiiksi avaimet käteen periaatteella.